Vesi on maapallomme kaiken elämän perusta. Puhdas vesi on ihmisen hyvinvoinnin ja luonnon toimivuuden perusedellytys. Turun talousalueella kulutetaan vettä noin 65 000 kuutiota vuorokaudessa. Puhtaan veden tuotanto turvataan kaikissa olosuhteissa. Veden laatu on erinomaista ja sen käsittely on sekä taloudellisesti että ekologisesti tehokasta ja kestävää. Puhdasta vettä tarvitsee alueen 300 000 asukkaan lisäksi myös elinkeinoelämä, kuten bio-, lääke- ja elintarviketeollisuus, monenlaisiin tarpeisiin. Turun seudulla puhdas vesi tuotetaan luonnonmukaisesti ja ympäristöystävällisesti, samalla taloudellisesti, huipputeknologiaa käyttämällä. Raakavesi saadaan Kokemäenjoesta, lähes 100 kilometrin päästä Turusta. Esikäsittelylaitoksella raakaveden sisältämä kiintoaines ja epäpuhtaudet poistetaan ennen veden johtamista Virttaankankaan harjualueelle. Virttaankangas on eteläisen Suomen suurimpia pohjavesialueita. Täällä tapahtuu esikäsitellyn veden imeyttäminen, tekopohjaveden valmistus. Tekopohjaveden tuotannonohjaus perustuu harjumuodostuman rakenteen ja veden virtausten tarkkaan tuntemiseen ja näiden tietojen pohjalta tehtyihin mallinnuksiin. Tämä tietämys on mahdollistanut edistyksellisen ja luonnonmukaisen tavan tuottaa puhdasta ja hyvänlaatuista vettä kuluttajille. Harjun luontaista pohjaveden antoisuutta voidaan lisätä imeyttämällä harjuun raakavettä monien pienten imeytysaltaiden kautta. Ollaan tässä nyt Turun seudun Vesi Oyn tekopohjavesilaitoksella, missä näistä takana olevista altaista imeytetään esikäsitelty Kokemäenjoen vesi tuonne harjun muodostumaan. Esikäsitelty jokivesi on mikrobiologisesti varsin puhdasta. Veden virtausmääriä ja viipymää maaperässä kontrolloidaan kattavalla harjun hydrogeologian tarkkaan tuntemukseen perustuvalla seurannalla. Uuden pohjaveden muodostuminen tapahtuu kuitenkin harjun uumenissa 3-4 kuukauden aikana, jolloin vesi kulkeutuu maakerroksissa, puhdistuu luontaisesti ja saa erinomaisen laadun ja maun. Tekopohjaveden valmistus näin tarkalla tuotannonohjauksella on innovatiivinen ja ainutlaatuinen prosessi, joka on helposti sovellettavissa myös muualla maailmassa. Tekopohjaveden tuotanto on luonnollinen ja kestävän kehityksen mukainen tapa tuottaa vettä 300 000 asukkaalle Turun seudulla. Puhdistunut pohjavesi johdetaan harjulta 70 kilometrin matkan painovoimaisesti Turkuun maanalaisiin kalliosäiliöihin. Saramäessä putkilinjan päässä sähköturbiini jarruttaa veden liikkeen, mikä samalla tuottaa osan veden pumppaukseen tarvittavasta sähköenergiasta. Veden laatu tarkistetaan vielä ennen sen toimittamista jakeluverkostoon. Turun seudun veden tekopohjavesijärjestelmä edustaa viimeisintä tekniikkaa, teknologiaa ja pystytään pitkälti ohjaamaan keskusvalvomosta käsin. Ja meillä on järjestelmässä yli 10 000 eri positiota, joilla eri toimilaitteita pystytään ohjaamaan. Sen lisäksi, kun tämä edustaa viimeisintä teknologiaa, niin järjestelmän toteutuksessa on pystytty huomioimaan erittäin hyvin ympäristönäkökulmat. Vesiyhtiön vastuulla on myös hyvänlaatuisen ja raikkaan veden jakelu kaikille kuluttajille luotettavasti jokapäiväiseen käyttöön.
Turun seutu on turvannut korkealaatuisen talousveden tuotannon seudullisella yhteistyöllä ja asiantuntevalla henkilökunnalla. Näin on rakennettu luotettavat, kestävää kehitystä vahvistavat vesihuoltopalvelut tasapuolisesti kaikille seudun asukkaille ja elinkeinoelämälle. Innovatiivinen kokonaisuus on maailman huippuluokkaa. Turvallista, laadukasta, taloudellista ja ympäristöystävällistä. Tämä on maailman parasta vesiosaamista, jota haluamme jakaa myös muille.